kun katsoin näitä nuorten tekemiä videoita, tulin tosi iloiseksi siitä, millaisia arvoja nuoret työssään arvostavat. Työn merkityksellisyys, työn yhdenvertaisuus ja se, että voi olla arjessa apuna. Työssä vietämme paljon aikaa, monia vuosia, monia tunteja. Sen takia työssä pitää viihtyä, siellä pitää pystyä toteuttamaan itseään, siellä pitää pystyä kehittämään itseään ja työpaikan pitää olla terveellinen ja turvallinen. Sen puolesta haluamme jatkossakin tehdä työtä. Nuoret tekevät tulevaisuuden työelämän ja siksi on tärkeää, että heillä on ajatuksia, toiveita, visioita, millaista se voisi ja pitäisi olla. Vastuullisuus, merkityksellisyys, yksilöllisyys. Nämä on tärkeitä asioita tulevaisuudessa. Mä uskon, että ne on myös työhyvinvoinnin perusrakentamisblokkeja. Mutta jotta me saavutetaan nämä, niin mä haastan kaikkia nuoria miettimään myös sitä, että miten nämä tulee linkittää yritysten kilpailukykyyn, tuottavuuteen, laadukkuuteen, uusiin tuotteisiin. Koska mä luulen, että jos me saadaan linkki tämän tavallaan hyvinvointipuolen ja tuottavuus- kannattavuuspuolen välille, niin nämä kaikki asiat tulee toteutumaan. Vaikka työ muuttuu, niin hyvän työn periaatteet, peruspilarit eivät muutu. Työelämä pitää olla reilua. Työssä pitää voida vaikuttaa siihen työn sisältöön ja on tärkeää, että voi vaikuttaa myös esimerkiksi työaikoihin. Minusta on myös tärkeää, että työssä huolehditaan siitä, että työntekijät voivat kehittyä työssään. Eli reilu työelämä ottaa huomioon työntekijän ja antaa mahdollisuuden kokea, että tekee merkityksellistä työtä. Suomalainen työelämä saattaa julkisuuden kautta näyttää vähän kovalta ja karulta. On uupumusta, on kilpailua, on kiusaamista. Mutta suomalainen työelämä on kyllä paljon mainettaan parempaa. Kaikki Suomessa varmasti haluavat parantaa työelämän laatua. Niin työnantaja kuin työntekijäjärjestöt, yritykset ja organisaatiot. Työn murros on polarisoimassa meidän maailmaa. Toisissa työpaikoissa nämä teidän korostavat arvot tulevat toteutumaan itsessään. Toisissa työpaikoissa ne tulevat olemaan kovan paineen alla. Ja sen takia meidän yhteinen haaste on varmistaa, että kaikki työpaikat Suomessa kunnioittaa näitä arvoja tulevaisuudessa. Se, mitä me teemme tänään, ei todellakaan ole sama, mikä työelämä on vuonna 2030. Nyt ja tulevaisuudessa kaivataan rohkeutta yrittää itse, muuttaa työelämää, muuttaa maailmaa. Nuorilla on paljon annettavaa ja osaamista suomalaiseen yrityselämään ja työhön yrityksiin. Uralle voi asettaa erilaisia tavoitteita. Ja ne tavoitteet voi saavuttaa ammatissa tai työssä, jota ehkä vielä ei ole edes olemassa. Työ muuttuu, maailma muuttuu, pidetään kaikki mukana.